Terve! Mä ostin Koneboxista tämmösen Garminin 3790T Eurooppa navigaattori 275 maksu. Kattelin tuolta hintaseurannasta, mikä olisi edullisin ostopaikka, ja löysin Koneboxista tän ja näytti siellä järjestelmä, että tavaraakin on saldoilla, eli siitä propsit, että sieltä näkyy mitä on myytävänä ja saatavilla. Ja tiesin jo, että toimitus tulee olemaan erittäin nopea, että 2 päivässä tilauksesta niin oli noudettavissa paikallisesta postista, ja luotettava firma Konebox on ollut, että sieltä on aina tullut kaikki se, mitä on sattunut tilaamaan. Ostin tämän Garmin Nuvi 3790T navigaattorin siksi, että tässä on Euroopan kartat, täällä on 2 vuoden takuu, tämä on maailman ohuin, voisi sanoa, että ihan taskukokoinen, ja kaiken kukkuraksi kun tällä ajelee, niin puhelimen voi liittää tähän Bluetoothin yli, ja se on sitten turvallista se ajaminen. No niin, katsotaanpa mitä Garmin Nuvi 3790T pakkaus on sisäänsä saanut. Tämä on ainakin tukevasti pakattu, että tuli se sitten postin yli tai miten vaan, niin pysyy varmasti navigaattori ehjänä. Ja pakkauksesta löytyy tosiaan tyylikäs maailman ohuin navigaattori. Täällä on iso kasa erinkielisiä käyttöohjeita ja päällimmäisenä näyttää olevan suomenkielinen käyttö- ja asennusopas. Täällä on tosi jykevän näköinen imukuppiteline, auton tuulilassi, ja sitten täältä löytyy siihen nivelletty teline sille, joten sen saa ihan oikeaan kulmaan. Täältä löytyy sitten mikrofonia varten tämmönen, että sen saa sijoitettua oikeaan paikkaan, ja sitten tietysti aina tarpeellinen virran syöttö hoituu tupakan sytyttimestä, ja USB-kaapelikin on sitten tietokonetta varten. Kyllä sieltä kaikki tarpeellinen löytyy. Tästä vielä tämmönen halpaa, mutta toimii Konebox-mainen 3D-mallinnus.